Äiti sanoo, että saa ottaa vähän niin. No niin, se äiti sanoo vähän sulla pyörä. tässä vähän. Ota Akilla pari saa. Aki, katsokaa sen spondia, man. Ei. Se oli tähtiruhtinas. Nyt Taren kahtiin. Mieti me järeillä, älä ketä niin. Mikä on, että kun mä oon. Ai tähtiruhti. Mieti sitä tähtiruhtinas, kun se... Ootko kattonut sitä, mistä piirrettiin? Eikö tuo videolla tuo Se on jossain? se vitun... Niin, ja se tyttö, jolla on se taikasrauvasta, ne vitu siisit siivet. Siinä on semmoista se tähtiruhtinas. Niin se antaa vetä ahetta se auto. Niin ruhtinas. Alkaa mennä meidän johonkin ne. Se on se auto, jota se ohjaa sillä tähtiruhtinas kaukana. On no vitun tähtisauvan näköinen. Oikeasti. Mutta se on muokattu leffa sille, että se olisi niinku mukaan vittu joku kaukosääli. Johonkin nettiin tuo video. Ootkaan koskaan Ai nähnyt? Joni Hermot, siitä että sanotaan tähtiruhtina. Me ei ole järeillä. Siinä vaiheessa kun sillä on se vittu auto. Se vittu haksen lapista ohjuksen. Älä naura, ettei tarvitse suuttua. Arkku vitun suuttunut aamulla. Vittu, sitä näin. Vittu vihaa. Älä käy vihaa. Mut niin palaa. Kun karkki vahaa. Tää elämä vahaa. Niin nyt jos... Mieti nyt järeillä. Sitä tilannetta, kun se ajaa sillä autolla näin. Ai kuka? Siis mä James Bond. Niin. Sillä on se keijuruhtinas siinä vieressä. Mikä kei? Saako Keijo kuningatar Keijo ruhtinas? Keijo ruhtinas on aina siinä autossa mukana. Mutta se on niin pieni ihminen. Että kun se aina painaa kaukkosäätä näin, se mukaan muuttuu näkymättömäksi ja ajaa itse se auto. Se on aivan täysin oikeasti. Se lakkaa keijupölyä sen päälle, vaan ne saa kaasua. Mieti niin järeillä sitä tilanne. Elitty tää on. Keijupöly. Voisi tähän videossa. Vittumma. Se on YouTube. Vittu YouTube. Matka käy YouTubeen. Mieti nyt oikeesti sitä tilanne, kun nää ite ajaa autoa. Nää painat, katso, on niitä autoja, se on se ilmasulukkoin. Ilmasulukko, pystyy niinku painaa sitä nappia, niin se alkaa kauka se auto. Mieti nyt, kun ne aina painaa sitä autoa. Mieti kun minun keiju ajaa sitä autoa. Ei kellään mulla ole James Bondilla ruhtinas. Voitko nää kertoa, mistä nää selität? Mitä ne kysytte mulle? Mikä kovin niinku. Jätkä toisen Jonni tarpeen. Mitä nää kysyt mulle? Meikä tiedä sitä. Pari tarpeen. No sitä minä. Nähdään mulle leuka. Näin on. Ai nuolen leuka. Mikä leukahuuli? Ei vois olla huuli. Ei vaan kieli. Leukahuuli. Sehän vois tänä nähdä. Kai pystytään ennen. No on alta leuka. Mun nähdään tyyppiä, joka sykätään leuan vitun nenän päälle. Mutta ei sen voi sitä kielellä nousu alaan. Meikä on niin kehittynyt persoona. Pakko varmaan lähteä Tivoliin. Mä en osaa aika hyvin joululöydätä. Ootko nähnyt? Eikä ne pitää lönkrota. Mä tulen palloa kätteen vaikka. Onko aina palloa? Ei vittu. Meikä vitu kärkkinä on muistikollikoja. Ne on pallo käteen nää. Siis 3 palloa, anteeksi. 3 palloa käteen. Nakkasin ne niin vuorotelle, että ne näyttäisi myös ruksissa. Ai rukkirasti. Joku vitu Emma kävi potkaiseen oveen, niin se meni auki. Mä työnnä kiinni. Häveä. Ihan vittu. Kato näitä on. No, vittu. Me käytiin matikas pissalla siinä pissalla. Ostin tupakit siinä niin. Tupakit. Joni tuli pitää natseja, niin mä kävin natseja.
Niin Minä et jättänyt. mä en jättänyt, kun oli niin vähän tupakkeen näin jäljellä. Sä jätit Nivalle, miksi sä petit? No Nivalla oli alapää kipi. Ei. Nyt mä kerron sen Tivoli. No en mä oikeesti Tivoli loppuun siihen täältä palloa näe. Vähän mukaan ossa. Ei ne sitten ossakaan. Mitä ne katsoa sanoo? Loppujen lopuksi. Taputpakoja se olisi mä kuseisin. Ihan julaan. Sä et kokeile. No kun mä eikä katso Aku-Onkkaa, niin se ei sinä Aku-Onkkaa tirkusessa. Joo, ai missä oli? Ai missä oli? Nää. Ai missä? Enää se oli siellä Jukkasonen. Miten siellä? Missä? Anna mulle rauha. Niin anna. Sä vähän kerrot. Aku-Ankka oli se siinä. Ai missä? Oh, hiljaa. Koska vittu. Paljon parempi fiilis kaikille, jos on paljon hiljempaa. Niin. Ai missä oli? Häh? Nyt on taustamusiikki, kerro rauhassa, että missä on? Kohta lähtee. Näettekö tuo sillä? Se on vähän rennompaa jutskaa, niin vittu sä oot kun sanatkin. No niin, sä oot. Miten kävi aamulla? Oikein on. Matti. Mietin nyt oikeesti, kun meikä... No niin, jotain kerron nyt loppuun leitä. Meikä sanoa. On ihan sellainen karkki, että Se Aku-Ankka. Kakkosveili otit semmosen junga-aluksen näin siellä. Ei, se oli jakso. Se oli jaksossa, se mukaan opetteli jonglöörää paljon. Ja loppuun sanoi, että ei osaa mukaan jonglöörää. Mä käyn, vittu mitä ei. Se on se vittu tyymä jakso, kun mukaan osaa paljon. Mut sit se jonglööraus ja... Ei vittu, kun mä nyt saatana, kun mä osaan ite jonglöörä. Niin osasit. Haluatko mä nähdä? Haluu. Niin uskon jokaista näin. Joko voit luottaa meihin. Täällä on oluttölkki. Taulu. Ja olut tulla. Nää. Aina pystyy lähteä. Taulu. Oikeesti, vittu loppujen lopuksi, se ei ole liian taistelu ottaa oikea otteen. Näillä sormella, se vaan niin keskisormella, se ei jos näyttää katsoa. Näytä meitä. Tuossa. Jongler. No niin, nyt lähtee. Ha ha ha.